Mene osoitteeseen itsi.org ja valitse Start a Meeting. Ja tähän kirjoitat jonkun kokouksen nimen, jonka itse valitset. Ja tässä näet sen linkin, minkä lähetät opiskelijalle. Ja voit kopioida sen painamalla tätä. Tähän voit vielä liittää nimesi ja liitytään tähän kokoukseen. Voit myös jo tässä vaiheessa valita, haluatko käyttää kuulokkeita vai onko mikrofoneja jossain muualla. Minulla on tässä mikrofoni myös webbikamerassa, mutta käytän headsettiä. Ja kaiuttimena valitsen tässä, tai olen valinnut valmiiksi mikrofonin. Ja kameroita minulla on tässä yksi kappale tässä pöytäkoneessa. Ja valitsen Join Meeting. Ja tosiaan tässä Security Optionissa voit valita Enable Lobby, eli tarkoittaa sitä, että sinun pitää päästä käyttäjät sisälle. Ja jos haluat vielä salasanan, niin voit tästä lisätä sellaisen. Ja jos unohdit, mikä oli se osoite, niin tässä missä kutsut muita, niin saat taas näkyviin tämän linkin. Ja voit tästä samasta kohdasta lähettää tämän linkin jollain tavalla. Eli sähköpostilla, Gmaililla tai Outlookilla. Kun haluaa selvittää, mikä on verkkoliikenteen laatu, niin voi tästä napsauttaa. Tällä hetkellä minulla ei ole muita tässä mukana, joten nyt ei lähetetä datavirtaa minnekään. Ja nyt kun on yhteys käynnissä, niin näemme, että mikä on bittivirtanopeus tässä tapauksessa 2 megaa. Ja näitä voi sitten tutkiskella, jos on ongelmia ja halutaan tietää, mikä näissä on vikana. Ja näen tästä myöskin sen toisen osapuolen. Eli kun minulla on oma puhelin tuossa käytössä, niin siinä on hiukan alhaisempi nopeus. Ja tästä saa kaikki näkyviin. Ja jos haluan nähdä vain sen toisen osapuolen, napsautan sitä, niin näen sen käyttäjän koko kuvassa. Ja palaan tähän miniatyyrinäkymään. Ja voin sitten klikata itseäni, niin minut nähdään sitten isona tässä. Ja tässä oli ne chattiruudut. Ja jos haluan viitata, että muut näkee, että minulla on asiaa, ja se näkyy tosiaan tuossa. Eli kun olen viitannut, niin tämä sininen käsi näkyy tässä ruudussa. Ja jos haluan jakaa oman ruutuni, niin valitsen tämän kuvakkeen ja voin valita sitten näitä eri avoimia ikkunoita, mitä minulla on koneellani. Katsotaan vielä asetuksia. Ja tästä voimme vielä vaihtaa näitä eri yksikköjä. Eli jos meillä on useampi kamera, niin voimme vaihtaa.
Profiilissa voimme vaihtaa nimemme. Kalenterin harvoin käytämme ja sitten täällä voi valita, miten aloitamme. Et jos kaikki ovat ilman mikrofonia, ilman kameraa ja tai jos niillä on samat asetukset kuten itsellänikin. Ja kielen voi tästä vaihtaa. Ja voi myöskin antaa ohjeeksi, että ne, joilla on huono yhteys, voivat valita tämän videolaadun ja vaikka laittaa tähän alhainen kuvanlaatu, jolloin kuva muuttuu rakeiseksi, mutta aina kun huononnetaan kuvanlaatua, niin se tarkoittaa samalla sitä, että sitä datavirtaa jää sitten ääntä varten. Tässä asetusvalikossa on muitakin, eli suoratoisto ja nauhoitus. Nämä eivät aina välttämättä toimi, koska tällä järjestelmällä on rajattu kapasiteetti, eli jos hyvin moni käyttää tätä nauhoitusta maailmanlaajuisesti, niin kapasiteettia ei jää sinulle. Mutta toimii periaatteessa näin, ja se lataa sen Dropboxiin, eli sinun pitäisi luoda tili siihen ensin. Mutta tämä on siis mahdollista. Ja kun haluat päättää tämän puhelun, niin painat punaista luuria.